Ai ai. Kello on 6. Ei tässä saa edes nukuttua. 6 ylös. Oi oi. Rankkaa. Tällainen. Mulhan on täällä viinaa. Jotain ihmeellistä vihreitä nestettä. Ja tuolla ihan pien tilkka. Hyh. Tollasii myrkyllisiä tuotteita. On niin pien tilkka, että joku oli laittanut alkoon lahjakortin mulle 14 euroa. Mulla on kaikki ihan loppu tällä hetkellä. Ei se välttämättä ala edes perjantaina ottamaan, kun jos se enempää, niin se litra pitää olla. Tästä on tullut vähän outo homma. Outo homma, kun tulee niin. Nyt laitetaan kyllä lämmitys pois päältä. Inhottava olo, jos se loppuu niin kuin kesken. Ei ole kiva sekä. Litra sitä pitää vähintään olla. Se on vaan jännä homma. Se on vaan jännä homma oikeesti. Mut joo. Tiukat ajat on ihmiset koittanut. Tää on oikeesti vähän huolestunut. Kai tästä pitää lähteä päivä taas käyntiin. Saa nähdä, koska se heikko henki sitkahtaa. Merkkejä on ollut jo, että kohti huonompia aikoja ollaan oltu menossa koko aika. Kyllä on kauhean ohkaisella joholla vedetty tuolla. Koskahan noin sähköt pitäisi vetää uudestaan? Mulla olisi hyvää paksua kaapelia, tosin keviä, mutta voihan sillä vetää, jos ei muuta johtoa ole, niin voi käyttää. Ainahan siellä joku itkee, että keviä ei saa käyttää mihinkään muuhun kuin mahdollisuuksia, mutta jos on pakko, niin eihän siinä ole paljon vaihtoehtoja. Yhtä turvallista se on sitä käyttää kuin mitä tahansa muutakin joutuu. Ai ai. Nyt on aika marssia. Nää olisi taas kurssin suora lähetys. Täytyy lähteä sitä tutkiskelemaan. Jos siitä vaikka sais lähetyksen aikaiseksi. Oi oi. Semmosta se on. Äläs vedä. Se on 6. Tai taitaa se vähän olla jo enemmän, en ole varma. Tällästä se on. Ihan on pimeätä vielä tähän aikaan päivästä. Vilkasin tänne roskikseen. Täällähän on proteiinia paljon menossa. Mitähän kavereita mä oon? Tos menee yksi. Herkkujen herkku! Ei se nyt suostu siihen tarkentamaan. Tonne tarkennetaan. Täällä menee. Nami nami! Kyllä joskus varmaan vielä koittaa muuten päivää, että noita paistellaan. Ja sitten lähdetään hoitamaan firman asioita.
niitä on tärkeä välillä hoitaa. Mitä täälläkin on tapahtunut? Mikä putiikki tää on nykyään? Tässä on verottaja ja Kela ja ulosottaja ja työkkäriä. Joo, mutta missäs maistraatti menee? Ei. Eikö sinne pääse enää ilman ajanvarausta? Sitten pääsee ilman ajanvarausta keskiviikkoisin ja perjantaisin 9-12. Hyvä juttu. On nää hienoks mennyt nää systeemit, voi Jeesus sentään. Tiistaisin ja keskiviikkoisin. Hei päästy naimisiin. Ei päästy naimisiin. Mä ois luullut, että sä olisit kääntänyt toiseen suuntaan. Mä olisin lähtenyt toiseen. Onks sä tuolla mukaan? Mä luulen, että tästä pääsee. Niin, vedä silleen, että... Vedä eteenpäin. Joo, mä neuvon. Älä vedä niin tonne reunaan. Ja nyt käännät, vedä ihan tappiin. Varovasti. Eteenpäin, eteenpäin. Nyt käännät kaiken takaisin. Voi jumalauta. Niin, sitten varoitette tosut tonne. Muuten hyvä. Mä en tiedä, onks toi muuttunut sitten tiistaisin ja torstaisin ja pääset tosta pois. Varo auto takana. Miten lähellä se on? Mä en näe. On nääkin niitä naisten hömpötyksiä. Joo. Kun ei luoteta niinku yhtään. Mä ajattelin, että se helpompi tapa olisi kumpavanki. Miten me se uskon? Kato, mikä siellä nyt on edessä. Varo, hei, se tulee ja pamputtaa ja kattaa sakkoa. Hei, ai! Tulee hanska poliisi. Mistä tää pääsee pois? Kato, tässä on tällään reikä, näet sä tässä näin. Siitä pääsee. Ei sen ollut mitään. Miten me pääsen nyt täältä pois? Kumpaa no, sen? Vaikka tonne päin. Oli ihan kiva käydä Lahes, ihan turhaa. Ei oo eka kerta. Koska te on muuttunut tollaset toi auto? En miettä. Mikä päivä se oli? Keskiviikko ja torstai? Sitten tänne reunaan, mahdollisimman reunaan ja vilkku päälle ja... Mitä? Mie lyhän sivu kohta. Ahaa, että väkivaltainen kivi. Niin. Joo. Vittu sä oot sen kanssa. Mä oon tullut terveyskeskukseen, kiitos. Katsotaan, osaaks ajaa taksia. Okei. Nyt et neuvo. Nyt et neuvo. Älä neuvo minua! Voisitko lopettaa? Mä haluaisin jonkun verenpainemittarin. Ai mikä menee ikään. Oot mie oikeesti livauta. Lopeta! Anna mie yritän opitella, jos mie on aina sun varas täällä, niin mie en ikinä opi. Miehesi on halusi oleva aina ja ikuisesti ahmen. Tääkin on muuttunut muuten siitä 80-luvusta aika paljon. Ajattelin, ennen meni semmoset kunnon linja-autot ja autot täällä. Nykyään menee vaan tällaisia paskalaatikoita. Ole hiljaa nyt. Tältä kaistalta ei saa kääntyä. Saahan. Eihän saa. Sä mitä tämä on tämä Mertti? Ei saa kun kääntyä. Niin. Mut kun sä et kuunnellut loppuun asti. Voisko joku lahjoittaa verenpainemittarin? Mä saisin sen laitettua tuohon käteen kiinni ja... Kannattaa kuunnella lausen loppuun, se on ihan sama juttu. Joo, kyllähän mulla on ajokortti, kyllähän mie tiedän mitä nuo nuolet tarkoittaa. Onks sulla ajokortti? No ei. Oikeesti? No ei oikeesti, joo, mut leikisti on ollut. Sekin on kaahailtu hyllylle. Niin, on tää kyllä julmaa ja kylmää tää elämä.
sulla on se mopokortti, niin eikö sillä saa ajaa? Niin joo, kyllä. Tämähän on vähän niin kuin mopoa verrattavissa, ainakin tehoiltaan täällä. Niin no, kyllä se silleen menee. Ensi perjantaina ensimmäinen kappale on Hui Hai Hermot meni, Sleepy Sleepers. Oota nyt. Eikö tää? Siinä on ollut se palolaitoksen. Ole hiljaa nyt. Ja... Varo se tulee. Varo nyt itse kohta. Kohta huomaat, että se kamerassa on tuolla jossain ojan penkalla. On muuten oikeesti aika kivaa, kun ei ole autokoulun opettaja. Jos asiakkaat on tollasia, niin se on oikeesti aika rasittavaa. Jaa, vai niin. Hio sen tää osaan pitää turpani. Kun sanotaan, että käänny vasemmalle, niin muija kääntyy oikealle. Kuulemma se ei haittaa mitään. Pitää ihan pokerina vaan jatkaa ajamista. En mä jaksa, mulla puutuu kuulet käsi. Sit sä oot kääntää hieman tuppaa. Osaat sä vaihtaa vaihteitakaan? Kyllä mä muista painaa kytkinpoljinta. Paina nyt sitä kytkintä. Ja painanko tän silmän pitkään? Näytän nyt mitään. Tämän. Girl power. Jatka taas matkaa. Nälkä. Nälkä on aina vieraanamme. Nälkä. Alkaa nauttimaan herkkujen herkusta. Nää ihmiset työstä käy. Muistakaa käydä Heliopoliksessa. Täällä on herkullista ruokaa. Maistuu myös kurkurille. Kiitos Jeesus ruoasta. Amen. Mä kävin tässä vähän lääkärillä välillä ja vähän tuota sylkirauhasta taas näyttämässä. Pitää mennä uudestaan, jos ilmenee jotain tai tilanne muuttuu. Muuten on ihan kaikki hyvästi vielä. Onko sinulla vaivoja? Tunnetko itsesi kipeäksi? Ota yhteyttä internetlääkäriin Tea Käpälään. Hän tekee diagnoosin näkemättä mitään. Niin, sä et edes näe mitään. Niin, mutta kyllä... Niin sä rupeet arvuuttelemaan vaivaa. En ole mitään. Näinhän minä sen, että se on autta. Eikä kun on yksi kurkkusyöpä pelokas heti lääkärin. No, tälleen sit rasitetaan vaan Suomen terveydenhoitoa jatkuvasti. Ei tänne. Ahtan takia. Tämä tulee siihen vähän ruokaa.
vähän sama kuin MV-lehdestä lukenut, että se ehkä se syö päätä. Hei. Ruokasooda. Ootko lukenut ihan oikeesti ruokasoodan? Se syöpähän tota, homma perustuu siihen, että sehän neutralisoi ihmisen pH-tasapainoa. Sano mulle Instagram. Instagram. Älä nauru.